Se on moro. Se on semmoinen homma, pojat ja tytöt, että otetaan tästä moottorisaasta mäntä tuohon moottorisahaan, mikä meni rikki. Tosiaan, niin siitä paloi tuohon mäntä. Tai se leikkasi kiinni, kun väärä bensaa laittoi siihen. Meni kanisterit sekaisin. Niin. Se leikkasi kiinni. Tämmönen vanha saha. Tosiaan, niin vanha saha sain tämmösen vanha saha. On tämä jo ollut monta vuotta mulla. Tämä on toimiva saha. Aukesa, se olipa tiukas. Monta vuotta ollut tämä saha mulla ja tämä on muuten toimiva, mutta tässä on jossakin, tai tuossa teräketjuöljyn säiliössä on joku halakiama, niin se vuotaa vähän vuotaa pohjasta. Ei me tämmöstä sahaa jaksa katsella sitten. Niin. Otetaan tästä mäntä sitten tuohon toiseen sahaan. Mä katsoin, että se olisi ollut. Pitää olla tuohon sahaan, mistä paloo se mäntä tai leikkasi kiinni mäntä. Niin. Siinä on semmonen mäntä, semmonen männän pää on semmonen pyöreä. Ja sitten se mäntä, mikä mä tilasin, niin se oli suora mäntä. Suora männän pää. Niin. Sehän hakkaa päätä kattoasti tuo mäntä, kun se on väärä mäntä. Niin katsotaan tätä, saanko tätä. Kylläkäs siinä on nuo irti nuo piuhat. Piuhatko? Ruuvit. Se on näköjään pitää irrottaa tuo se pakosarja tuolta kiinni tuolta. Pakosarja. Siis siinä on tuo. Tässä kiinni tuo pakosarja. Pakosarja täällä kiinni. Täällä. Mä saan tuossa porakonekin, mutta pyöritetään nyt tällaisen. Joo. Onhan se tuossa kiinni, mutta pitääkö se mukaan ottaa vielä nuo pois tuolta? Tuo. Ottaa tuo. Näköjään se pitää tuo. Mä ois ottanut koko tämä kaasarine mukana irti tuo. Tuossa on kaasari. Kasaripultit on tuolla. Vetäpä nekin irti. Ja se sitten lähtee.
Tästähän pois sitten tämän moottori, niin kuin mulla ei ole sitten mäntää tähän. Eipä siinä sitten. Ei ole mäntää tähän sitten, niin eipä täällä mitään tee sitten. Eikä jaksa alkaa metästää mitään mäntiä tähän. Mäntiä, emäntiä. Mikä se toinen on se tuos? Onhan se siinä. Onhan se siinä. Noniin, nyt se siltä hulahtuu pois. Ajattelin, että jos ottaa se tää näin nätisti pois. Jaa, ihan toimiva kampi. No niin, nyt ne leviää kaikki tänne, mutta mitäpä se haittaa, kun siinä on. Otettuna se. Vähän karstuttanut tuo pää. Ja sehän on. Tämä pää on pyöri. Tämä voisi passata tuohon suorilta. Ai ettäkö se passaa siihen suorilta? Tuo niin saa yksi moottori saa taas pelua. Laitetaan tuonne vähän sörsseli. Ei tipunut helut tuonne. Hilut tuonne. Hilut ei tipu tuonne. Laitetaan se sinne. Noin. Sitten siitähän pitäisi ottaa toi sokka pois. Mennään sokka pois. Joo, tuolta nuin. Ja yksi sokka pois. Se otetaan pihteellä. Otetaan pihteellä pois. Tuo piivo on ärsyttävästi eessä tässä. Kokkeillaanpa raakome. Saanko me sokkaa pois? Kun näkis jotakin. On se sokka siellä. Siinä. Siinähän se sokka. Joo. Tuo pistetään talteen. Talteen aina laittaa, mutta no se on siinä. Ja sitten ei tarvitse päkyytellä tuo tänne päin tuoda sievästi päkyytellään. Käännetäänpä tämä roottorisaha niin näin päin. Niin saadaan täältä päkyytettyä tuo männän tappi pois. Männän tappi. Sievästi pois sieltä. Männän tappi. Lähtikö? On muuten aika nätisti tulla. Sieltä se tulo pois. Männän tappi. Noin se tuli. Sievästi. Ja voidaan kääntää se näin päin. Katsotaan lähteekö se nykäisemällä irti. Lähtee. Nätisti. Noin. Silloin tuo kiertokangen laakeri. Onko tuo
neulalaakeriksi, kun ne sanoo sitä. Ihan sama. Joo! Noniin. Mitä mulla on täällä? Toinen sylinteriä. Sitten kun se kokeillaan tuohon, niin otetaanpa tuohon ja noin. Laitetaan se ja puristetaan ja kokeillaan tuonne. Tuo on ihan väliin. Pitääkö mun vaihtaa tuo sylinteri? Tämä on on isompi tämä mun. Isompi sylinteri mulla tämä. Joo. Tämä on liian pieni mäntä. Liian pieni mäntä. On se liian pieni mäntä, ei niin pääse mihinkään pojat. Joo. Toki voisihan sen vaihtaa tuo koko homma. Pitää sumplia ja katsoa miten tekee. Joo. Pitää tehdä toinenkin video tästä, niin katsoa miten sitten homma toimii. Joo. Mä vissiin tehnyt jo yhden videon tästä purkhommasta, niin joo. Joo, no katsotaanpa. Niille, jotka ei ole vielä ollut mukana, niin tulkaa mukaan. Kyllä juttuja riittää. Joo, käytiin auki tuo sylinteri ottiin pois. Ja joo, sitten se ei passannutkaan tämän mäntä, niin laitetaan takaisin se. Niin. Laitettiin takaisin kokkoon tämä. Että niin, ei sitä tiedä. Tämä on toimiva moottori. Niin. Tiedä vaikka laittaa vaikka pyörään tämä moottori. Voin kesäiltana käydä ajelle pyörällä, missä on moottori. Kokeillaanpa lähteekö se käyntiin, kun käytettiin tuo sylinteri auki. On kyllä aika hyvä lähteä ilman käyntiin. Vielä. Tuolla on kumipää. Tuo sammutusnappi. Toimii.
Läkkää. Haijakka. Joo, kyllähän se hörähti käyntiin. Joo. Semmoinen homma tällä kertaa. Tää laittaa sitten, kun se tilasi uuden männän, niin laittaa siihen toiseen mäntään. Aloitapa sitten uudelleen. Joo.